kaikille. Ja nyt aletaan avaamaan kohta tätä pakettia. Mutta joo, eli nyt siis tosiaan avataan lemmikeiden paketti. Ja joo. Täällä on siis ihan perustarviketta, eli siis lemmikeiden ruokaa. Ja sitten kaikille kaneille tulee heinäkorit. Ja toki mä otan aina maahankin vähän, että jos sitten ei kuitenkaan halua syödä siitä heinäkorista, mutta Kity on oppinut siihen heinäkoriin tosi hyvin ja se ei syö maasta oikein sitä heinää, vaikka se laittaa, niin me ei sitten enää, koska se ei syö siitä tosi hyvin sitä heinäkorista, niin me ei sitten laiteta enää sille maahan, koska se pystyy syömään sitä heinäkorista, mutta muut saa vielä sitten maahankin. Ja joo, muistakaa paljon peukkua pystyyn, jos tykkäätte tämän tyyppisestä videosta ja muistakaa tilata mukaan omatut alhaalta jos tilauksessa, eiköhän lähdetä avaamaan. Sitten tuli tämmönen söpö pupukortti. Tää on ihan super ihana. Ja terveellemmikipuoti on paras, kun saetaan tämmösiä. Mut siis jo ne kaikki tavarat on ostettu ihan omilla rahoilla. Eli joo. Eli ihan omilla rahoilla on ostettu nämä kaikki. Tämmönen. Eli ensimmäisenä täällä on Sapsangille tosiaan tämmönen Fairplastin se ylätasanne siihen. Tää on mun mielestä se samankokoinen, mikä se tämänhetkinen on, mutta meillähän on siis mennyt tämmönen klipsu tästä sivusta. Tällainen, mä en tiedä onko siitä kamerasta kunnolla. Mutta siis tollanen. Tää kohta on lähtenyt tästä pois. En tiedä, onko se mennyt pudonnut lattialle tää taso, siis, niin kuin, tai sitten onko se mennyt pesun yhteydessä. Mutta silloin kun ollaan pesty tätä tasoa, niin en tiedä, onko mennyt sen yhteydessä sitten vai miten se on mennyt rikki tästä sivusta. Mutta se ei pysy silleen enää, eli se siitä kohti niin kuin menee alemmas. Mutta me ollaan laitettu semmonen silleen, että se pysyisi siinä, mutta me nyt ostettiin uusi ja toivottavasti tää ei menisi niin nopeasti rikki kuin toinen, kun no on sitä tosiaan käytetty aika kauan, mutta kun tää oli kuitenkin silleen aika kallis, että joo. Mutta me nyt tilattiin tämmönen taso. Sitten. Sitten seuraavaksi täällä on kanelle. Sitten on kanelle tämmönen viilennysalusta kesäksi. Tää laitetaan varmaan kätille sinne ulos. Ja sit jos tää todetaan oikeasti hyväksi ja viilentäväksi, niin sinne me tilataan tämmönen toinen. Ja piti hyvässä ajan tilata, ettei nää mene, koska viimeksi nää oli mennyt kesällä. Niin nyt tilattiin sitten tämmönen viilennysalusta, että sitten saadaan laitettu sinne ulos, että sit ei olisi niin kuuma. Sitten laitetaan se varmaan sitten, jos ulkona ei tule pidettyä niin paljon siinä kanin siinä, missä on tehty videokin, se kanin koppi, missä niinku sitten kanin sen, että se voi olla ulkona siellä, ettei tarvitse paljon pitää. Mutta kania ei tietenkään viedä ikinä keskipäivällä ulos, vaan silloin kun alkaa aurinko laskemaan ja silleen. Tai no ei ehkä pilkkopimeällä kannata viedä, mutta siis silleen, että ei olisi niinku silleen ja ei kannata semmoisena kauheina hellepäivinä viedä muutenkaan kania ulos tai suoraan auringonpaisteeseen, koska sit kanit hengaa vaan siinä varjossa, missä on varjo. Niin joo. Ja tää voidaan mahdollisesti laittaa myös kätin häkkiin siihen vesikupin siihen alle, että se vesikin pysyisi kylmää ja sitten siinä pystyy olemaan. Mutta jos tää todetaan hyväksi, niin me tuotaan lisää näitä. Sitten täällä on heinäkorea.
kaikki puvut saa nyt sitten heinäkorit. Otetaan nyt saataisiin näille irti toisista. Ja nää on nyt mennyt tällä tavalla. Noniin. Tällainen käti saa tämän isomman, kun se on vähän isompi pupu. Vaikka se on hermeliini, niin se on silti vähän isompi kuin noin muut, kun ne muut on vähän pienempiä. Niin käti syö vähän enemmän heinää, niin sit se tarvii vähän isomman heinäkorin. Sitten muut puput saa tämän saman kokoisen, mikä kity on, koska ne syö aika saman verran kuin kity. Kity syö aika paljon heinää, kyllä sen takia sillä on se heinäpallo. Mutta vaikka se onkin aika pieni, niin tällaiset heinäkorit. Sitten tilattiin meidän hamsterilla tämmönen. Ja siis mehän tosiaan pistetään tää kahtia tästä. Sori. Niin pistetään tää tosiaan sitten kahtia, koska tää on todettu. Sitten kun tää pistetään kahtia, niin tästä sit tulee ihan superkivan näköinen. Ja joo. Niin tää on ihan super kiva ollut. Tää ei tosiaan tuu Sapsanille, vaan siis tää taso muuten tuli sitten Sapsanihäkki, mutta tää menee sitten toiselle hamsterille. Ja mä en tiedä, onko minulla kanssa ennen tätä videoa sen nimen paljastusvideo, mutta jos en oo, niin sit sen takia mä en viittinyt sanoa sen nimeä vielä. Mut jos on, niin mä oon ajattelin, että no, joo. Mut hamsterin näköjään lähti nyt juoksemaankin. Mutta jos kuuluu ääntä, niin se hamsteri juoksee. Mutta joo, tämmönen tää pistää kahtia, koska taisi muuten ohjelma kuin maksu. Tai joku muu. Mä en tiedä, mahtuuko maksu tosta, mutta joku sellainen. Niin toi pistää kahtia, niin sitten sit tulee sopivan kokoinen. Sitten täällä on myös leluja. Täällä on vielä yksi lelu. Sitten tilattiin tämmönen lelusetti. Eli tämmösiä narupuokkanoita. Ja tällaisia. Sitten tilattiin tämmönen porkkana. Narupohkana tääkin. Ja sit tilattiin tämmönen punottu pallo. Tällöin. Tässä on isompi koko, mutta mä vittin tilasta, että jos on meidän pupuille liian iso sitten. Että jos ne ei halua sitä leikkiä, jos se on iso. Jos ne ei halua nakerella sitä sitten. Tää on hyvä. Toivottavasti tulee olemaan käyttöä. Sitten kätille me tilattiin valjaat. Eli tällaiset valkoiset, ihan super ihanat valjaat. Nää on niin nätit. Ja me tilattiin nää tosiaan MK:ssa, koska ne MK:n valjaat on mennyt kätille. Me tilattiin kitylle silloin MK:n valjaat sen takia, että ne kaikista pienimmät, S vai mini kokoisia, niin ne oli liian pienet. Mutta ja ne MKK mahtuu myös kätille, kun näitä saa säädettyä aika hyvin. Joten ja mä en viitti tilaa enää sitä kaksi pienintä kokoa, koska niitä on joutunut palauttamaan. Niin nyt tuli se kärkiksi tästä sopivan kokoiset valjaat. Nää on tosi kivat nämä valkoiset ja toivottavasti ei likaannu heti ainakaan. Mutta mä uskon, että nää sopii kätille, koska käti on musta. Niin mä uskon, että nää sopii sille. Sitten tilattiin myös siihen sopiva hihna. Ja toivottavasti tää ei likaannu sitä. Joskus saattaa raahautua siellä maassa. Silleen kun ei aina halua niin kuin silleen vetää. Jos se vähän niin kuin antaa sitten kanille vähän niin kuin enemmän liikkumatilaa. Ja silleen jos se pysähtyy, niin toivottavasti ei likaannu heti. Tai silleen ettei kani kuitenkin kaastu siihen hihnaan ja sitten se jää sinne jalkojen väliin. Sitten yleensä saa sellaisia kohtauksia. Kun se nauha menee sinne jalkojen väliin. Ainakin poikapuput saa sellaisia kohtauksia, kun se menee sinne jalkojen väliin. Mutta joo. Kätillä aloitan siis harjoittelemaan ulkoilua. Koska, joo, miksei. Sitten tilattiin ruokaa. Eli kevytseosta. Sekä tavallista seosta. Olikohan tää se tavallinen seos? Joo. Tää on se tavallinen seos. Niin tällaiset seokset sitten tilattiin. Ja Sapsani saa tämän normaalin ja toinen saa sitten
kevyemmän seoksen. Ja joo, sitten vielä yksi. Ja se on juoksuaitaus. Mehän tilattiin tämmönen juoksuaitaus, mutta piti tilata vielä toinenkin, koska juoksuaitaukset, kun laitetaan näitä kaksi, niin mä luulen, että siitä tulee ihan super iso ja saa liikuntaa kunnolla. Ja tota, joo. Tää on täältä lähtenyt vähän huomioon. Nyt se on näköinen. Näin. Mutta joo, tällainen tilaus. Ja joo. Eli joo, muistakaa paljon, kun pystyn, jos tykkäätte tämmöisistä pakettinavausvideoista. Ja muistakaa tilata mun kanava tuot alhaalta, jos ei ole tilauksessa. Ja joo, eiköhän tää video ala olemaan tässä. Ja kaikkia kivaa lemmikit sain nytten. Ja joo. Just the S video, hi mom.